Nyt mä haluan puhua vakavasta asiasta. Ja se on seurannut mua koko mun elämäni. Ja se on lukihäiriö. Ja mä teen virheitä aina välillä. Välillä mä kirjoitan väärin ja välillä mä puhun väärin. Vaikka mulla on paperit edessä. Eilen eduskunnan kyselytunnilla mä puhuin valmistuslaista, kun mun piti puhua valmiuslaista. Ja ihan hyvin pääministeri ja opetusministeri Andersson ties, mistä mä puhun. Ja tästä mä haluan kertoa nyt. Kun sä teet virheitä jossain niin kuin eduskunnassa, ja kun sä oot tehnyt niitä koko elämän, kun sä twiittaat väärin ja kun sä puhut väärin joskus, kun se lukeminen ei ole helppoa. Jos mä puhun 2 tuntia putkeen omasta asiasta, jos mulla ei ole papereita, se sujuu loistavasti. Mutta heti kun mun eteen lyödään paperi, mistä mun pitää lukea, niin mun on vaikea lukea sitä. Ja eilen tapahtui eduskunnassa se asia, että mä luin väärin siitä paperista. Pääministeri korjasi mua. Miten se todetaan päättyneeksi, kun valmistuslaissa ei ole mitään pykälää, miten se päätetään? Arvoisa puhemies, todella kyse on valmiuslaista, ei valmistuslaista. Valmiuslaista, ei valmistuslaista. Opetusministeri hymähti ja kertoi muillekin mun virheistä siinä ministeriaitiossa. Valmistuslakia ei voida pitää voimassa vain varmuuden vuoksi. Arvaan nolottiks mua. No, luulisin, että opetusministeri tajuu vähän paremmin, että koulukiusattu on koulukiusattu lopun elämäänsä. Ja tää on just sitä, mistä lukihäiriöiset kärsii kaikista enemmän. Et niille hymähdetään, et niiden virheistä tehdään iso juttu, niin se on se, jota pitäisi välttää kaikin tavoin, koska se vaivaa jokaista lukihäiriöistä. Kun mä aloitin koulun, niin mulla oli tosi vaikeeta. Mulla oli vaikeeta lukea, mulla oli vaikeeta kirjoittaa. Ja kun sä käyt ruotsinkielistä koulua, niin se on vielä vaikeampaa. Koska silloin ei sanota niin kuin kirjoitetaan, Suomessa kuitenkin sanotaan niin kuin kirjoitetaan, se on helpompaa. Ja tää on vaivannut mua koko mun elämäni. Mä luen hitaammin, mä kirjoitan väärin ja se on vaikeeta. Mä voin kertoa teille, mä en olisi ikinä päässyt ylioppilaaksi, jos sitä ei olisi otettu huomioon. Mä kirjoitin 4 kertaa ainekirjoituksia, josta mä kerran sain A:n ja loput oli I:tä. Ja jututhan multa ei lopu, niitähän riittää vaikka kuinka paljon. Kuhan mä saisin ne kunnolla paperille. Kolumneja mä kirjoitan paljon, mutta siinä mulla on joku, kun katsoo, että ne on oikein kirjoitettu. Mun on pakko tehdä se ja katsoo sanamuotoja. Mutta ne jutut on aina mun. Ja eikö se kuitenkin ole tärkeää, että ihmiset ymmärtää, mitä sä tarkoitat? Ei sua tarvi korjata eduskunnan kyselytunnilla. Ei sulle tarvi hymähdellä. Ei sun jutuille, ei niitä tarvi kertoa eteenpäin. Ne on vaan semmoisia, joita mulla on pääasia, että tiedetään, mistä on kysymys. Ja miettikää nuoria, joilla on lukihäiriöinen, jotka pärjää huonosti koulussa, jos niille vielä nauretaan ja ne joutuu kiusatuksi. Niin sehän on ihan kauheeta, koska ei ne kuitenkaan sen tyhmempiä ole, vaikka ne on lukihäiriöisiä. Minäkin pidän itseäni ihan normaali älykkäänä. En minä välkkynä, mutta en minä tyhmänäkään. Ja mä oon pärjännyt kuitenkin aika hyvin. Mutta mä käytän puhetta. Mä en käytä tekstiä kauhean paljon. Tietysti kolumneissa tekstiä, mutta eniten mä oon hyvä puhumaan. Ja mä oon oppinut puhumaan siksi, että mä oon huono kirjoittamaan. Ja nämä asiat pitäis kaikkien ihmisen, jotka liikkuu tässä ympärillä, tai jotka on tekemisissä semmoisten ihmisten kanssa, jotka on lukihäiriöisiä, ne pitäis ottaa huomioon. Ei niille voi hymähdellä, ei niille voi naureskella. Arvatkaa, miltä se tuntuu. Arvatkaa, hävettikö mua eilen eduskunnassa. Kyllä hävetti. Mutta en mä voi sille mitään. Vaikka mä kuinka hyvin työni teen muuten. Nyt, muistakaa ihmiset. Ottakaa huomioon lukihäiriö. Niillä on ongelma. Ne pystyy kuitenkin kirjoittaa. Kaikki ymmärtää mun twiitit. Mutta aina pitää niistä huomauttaa. Kaikki ymmärtää, mitä mä sanon. Mutta jo aina siitäkin pitää huomauttaa, jos tulee virheitä. Näin ei saa tapahtua. Ottakaa muut ihmiset huomioon, huomioikaa, että kaikki ei ole yhtä täydellisiä ja kaikkien pitää kuitenkin elää tässä yhteiskunnassa ja kaikkien pitää olla toistensa kanssa tekemisissä. Ja yhdessä me pystytään paljon paremmin, jos me ei kiusata muita. Hei, hyvillä fiiliksillä kuitenkin mennään. Nämä unohtuu nopeasti, näitä ei kannata jäädä miettimään. Muuten mä olisin miettinyt näitä lopuelämää. Nyt alkaa kesä.
Nyt otetaan ihan iisisti. Näillä mennään.